Meritarinoita numero 39, Supercargo. Tällä kanavalla julkaisen videosarjaa Meritarinoita. Tarinat perustuvat isäni Eero Helinin kokemuksiin maailmanmeriltä. Joissakin tarinoissa on muutettu laivan tai ihmisten nimiä, ettei loukata henkilöitä tai instansseja. Tarinat ovat tosia. Muista tilata ja tykätä. Pistä myös ilmoitukset päälle, niin saat tiedon siitä, kun uusi tarina ilmestyy. Supercargo. Olin 80-luvulla päällikkönä Suomi Eaglin nimisessä suomalaisessa Ro-Ro-laivassa, eli lastilautta. Laiva liikennöi viimeiset vuodet suomalaisessa omistuksessa ja vähän aikaa Bahama-maineisen lipun alla, norjalaisen Fredrik Olsson varustamon rahtauksessa Norjan ja Keski-Euroopan satamien välillä. Suuri osa lastista oli avoimilla trailereilla, joita satamien vetoautot vetivät kovaa vauhtia sisään ja ulos laivasta. Tällä lastaus- ja purkaustavalla oli satamassa olon ajat minimoitu. Norjassa oli 7 lastaussatamaa, joista ensimmäinen ja viimeinen oli Kristiansand ja toinen 6. Oslo. Kaikkia lastia piti valvoa, että se lastataan oikeaan paikkaan, kun useimmissa satamissa oli lastia eri satamiin ja sujuvan purkamisen vaatimus oli, ettei lastia tarvitse siirrellä. Kun lastaus- ja purkausvauhti oli kova, niin laivan perämiehet eivät joka paikkaan ehtineet. Sen takia rahtaaja järjesti apua. Tällaista apumiestä kutsuttiin supercargoksi. Se oli rahtaajan laivoissa näillä linjoilla työskennellyt perämies. Supercargo oli kaikissa Norjan satamissa. Välillä Oslossa heitä oli 2 laivalla. Välillä supercargo oli mukana koko matkan ajan. Tämä auttoi asioita paljon, sillä varsinkin Englannissa satamatyöläiset tekivät paljon virheitä. Ne 2 supercargoa, jotka olivat eniten meidän laivalla, olivat Reidar Johansson ja Björn Jensen. Reidar oli komea 30 tehopakkaus, joka ehti aina joka paikkaan ja oli aina neuvomassa perämiehiä. Hän oli aina univormussa ja hyvin kammattuna. Vauhdikkaasta touhuistaan huolimatta hän oli aina puhdas ja siisti. Björn oli 50 ja töissä aina haalareissa ja aina jokseenkin likaisena. Hän ei ollut enää niin nopea ja tarvitsi paljon perämiesten apua. Reidar ihmetteli, miksi suomalaiset puhuivat hänestä Särestöniemenä. Vaati paljon selittelyä, että Särestöniemi on hyvin tunnettu Lapin taiteilija, ja koska Reidar on Suomessa hyvin harvinainen etunimi, niin Särestöniemi on ainoa Reidar, jonka useimmat suomalaiset tuntevat nimeltä. Björn asui Oslossa, mutta oli kotoisin Mandalista, joka on pikkukaupunki Norjan eteläisimmässä kärjessä. Björn tuli usein laivalle Kristiansandissa ja hän lähti mielellään lomalle Kristiansandista. Hänellä oli 2 asunto Mandalissa, joka on kohtuullisen lähellä Kristiansandia. Björn oli hyvin kotiseuturakas ja kertoi mielellään Mandalista. Tarina, joka jäi minulle hyvin mieleen, kertoi sota-ajasta, päivästä, jolloin saksalaiset valtasivat Mandalin. Silloin Mandalissa asui valtamerikalastaja, joka oli paljon aikaisemmin onnettomuudessa menettänyt jalkansa. Hänellä oli siitä tilalla puusta tehty proteesi. Mies oli proteesin käyttöön niin tottunut, eikä vieras helposti huomannut, että toinen jalka puuttui. Sinä päivänä, kun saksalaiset valtasivat Mandalin, kalastaja oli pienellä veneellään merellä. Kun hän lähestyi kotisatamaa, niin hän häkeltyi siitä, että kalastuslaiturilla on suuri joukko saksalaisia sotilaita. Vene tuli häkeltymisen takia liian kovaa vauhtia laituria kohti. Suojellakseen veneensä kylkeä törmäyksestä, niin mies pisti jalkansa väliin. Saksalaiset ihastelivat tällaista norjalaista viikinkiä. Verrattuna useimpiin muihin Norjan paikkoihin, niin saksalaiset käyttäytyivät Mandalissa kunnioittavammin norjalaisia kohtaan. Säde kiittää ja kuittaa.